kotikaupunki, loistava ympäristö kasvaa. Paljon muistoja, paljon vielä elettävää ja varmaan hostaa Suomen parhaan festivaali, jolle mä toivottavasti nyt pääsen kesällä. Lempijuoma ehdottomasti, että sekä sosiaalisia että terapeuttisia piirteitä ja merkitys mulle, että kiva lähteä aina jätkien kanssa puhumaan mistään asiasta bisselle ja asia, jota ilman pystyisi elämään. Iso kaveriporukka, joka teki mahdottomasta mahdollista ja arvostan kaikkia tosi paljon ja hieno olla yksi huhka, joka lentelee kesällä tuolla EM-kisoissa. Oma pelipaikka, oma titteli. Onneksi tämmöinen pelipaikka on keksitty muuten, musta olisi tullut jalkapalloilija. Näyttämö, jolla ei ole ikinä päästy vielä ja toivottavasti jätetään itsestämme hyvä kuva ja tehdään, jatketaan meidän unelmien reissua vielä niin kuin tosi pitkään. Varmaan jalkapallon sisällä parhaimpia kavereita tai paras kaveri, että veli, jota meidän vanhemmat ei ole siittänyt, mutta ei siis perheenjäsen ilman herätetkin nimeä. Hienoa, että tulitte käymään ja toivottavasti kannustatte meitä tulevissa kisoissa ja pidätte tätä juttua hyvänä. Ja, hyviä lukuhetkiä ja nähdään EM-kisoissa.